Hyvää iltapäivää. Tämä on mun ensimmäinen esitys suomeksi Suomessa. Että mä yritän olla. Mä oon huomannut, kun mä oon ollut tekemässä tämä esitys, että kyllä suomen kieli on vaikea. Mutta hyvä, että Matti on ollut mun ohjaaja ja auttanut minua tässä tutkimuksessa ja mä oon saanut ne aineisto hänestä. Hyvä, että mun entinen pomo on täällä Kirkkonummelta ja mun työkaveritkin täällä. Jep. Joo, eli tää on mun esityksen sisältö. Kerrotaan se influenssasta vähän tausta ja sitten henkilökunnan influenssarokotuksen perusteet. Ja tämä on sitten hoitajien kannalta, kun tämä on tehty hoitajista, eli niiden näkökulmasta. Sitten mun lyhyesti kerron mun tutkimuksen päätarkoitus ja sitten se metodologia, että miten mä oon tehnyt tätä työtä ja sitten ne tulokset RAI-aineistosta ja sitten hoitajien kyselystä. Tämä kysely oli muuten viime vuonna RAI-seminaarissa siellä Kouvolassa. Ja mä kiitän ne hoitajat, jotka oli osallistunut siihen kyselyihin. Ja sitten yhteenveto ja katsotaan sitten mitä tapahtuu maailmalla. Niin kuin kaikki varmaan tietää, joo, influenssa on vakava sairaus vanhuksille, kun siihen liittyy suuri kuolleisuus ja sairastavuus, varsinkin pitkäaikaishoidossa. Ja tutkimuksen mukaan influenssa on rokoteella ehkäistävä tauti ja yli 65-vuotiaita kuuluu influenssan riskiryhmään ikänsä perusteella, vaikka olisikin perusterve. Ja niin kuin tiedetään, siellä pitkäaikaishoidossa on yleensä yli 65-vuotiaita. Ja korkean katavuuden saavuttaminen vanhuksella ei ole riittävä. Niin kuin me tiedetään, vanhusten immuniteetti on aika matala ja sen takia olisi hyvä, että hoitajat saa sitä rokotusta, että niiden vanhukset sitten, vaikka ne olisi jo rokotettu, että ne saa sitten sitä suojahoitajista, tai ei ne tartu. Joo, eli hoitajan tietämyksellä ja asenteilla uskotaan olevan yhteys ikäihmisten influenssarokotuskattavuuteen, niin kuin täällä nähdään sitten. Ja okei, hoitajat ovat vaarassa sairastua ja levittää influenssa. Ja mulla on muuten yksi asia, mitä varmaan auttaa teitä pysymään hereillä. Sitten kun, ennen kuin tämä esitys loppuu, mulla on yksi kysymys. Tai mulla on teille joku tehtävä, että tehdään niin, että mä oon kuullut semmoinen sanonta, että menestyneen miehen takana on aina joku nainen. Mut, joo. Ja mä haluan, että me keksitään joku tästä esityksestä, että vaikka joku, että menestyneen rokotuskattavuutta ehkä ihmisellä on, onko joku tyytyväinen hoitaja, tai että pitäkää sitä mielessä ja yritetään sitten. Joo, eli henkilökunnan influenssarokotuksen perusteet. Hoitajat on muuten aika iso osuus siitä henkilökunnasta. Ja sen takia se on niin tärkeää, että hoitajat saavat sitä, että niillä on sitä tietämys ja se asenne on oikea, että ne saa sitä rokotusta, koska ne on niin osa siitä hoitohenkilökunnan. Eli työntekijöiden kontakti potilaisiin jatkuva. Jos vähintään yhdellä, tämä oli yksi tutkimus, mikä oli tehty vanhemmus.
Ja tuo Ahmed, eli jos vähintään yhdellä työntekijällä on influenssa, osaston potilailla on 5-kertainen riski sairastua. Että tämä on aika merkittävä. Henkilökunnan influenssarokotukset vähentävät merkittävästi työntekijöiden influenssan sairastumista, potilaiden influenssan sairastumista noin 42%, ja potilaiden kuolleisuus laskee. Ja työntekijöistä 30% sairastaa influenssan oireettomana. Ja silloin on iso riski tartuttava tietämättä. Ja on tarttuva vuorokausi ennen oireiden alkua. Ja mun tutkimuksen päätarkoitus oli määrittää influenssarokoteen käytönoton trendit pitkäaikaishoidossa. Ja lisäksi tein tutkimuksessa, pyrittiin tutkimaan hoitajan tietämystä ja asenteita influenssarokotuksia kohtaan. Ja erityistavoitteet on, että analysoida ne RAI-aineisto, ja mulla oli 2000-2015 aineisto influenssarokotojen jo katavuudesta eri toimintayksiköissä. Ja siinä oli kotihoito, vanhainkodit ja sitten palvelutalot. Ja se toinen erityistavoite oli tutkijahoitajan tietämyksen ja asenteiden suhdetta influenssarokotukseen perustuen heidän rokotustilanteensa ja henkilökohtaisiin ominaisuuksiin. Joo, ja metodologia, mä käytin tuo RAI-aineisto, se 2008-2015, ja se kysymys, mikä oli käytetty siinä on, niin kuin kaikki tiedetään, siinä RAI-arvioinnissa on yleensä yksi kysymys, joka kysytään, että onko asiakas saanut influenssarokotetta, tai onko rokotettu viimeisessä 2 vuodessa. Joo. Ja se on yleensä kyllä tai ei. Ja sitten tutkimus hoitajan tietämyksestä ja asenteista influenssarokotetta kohtaan. Tämä jo kerätin e-kyselylomakkeilla. Ja nämä oli analysoitu sitten SPSS:llä. Joo, ja tämä oli sitten vuonna 2008-2015. Ja sitten nuo toimintayksiköt, eli yhteensä meillä oli 4073 toimintayksiköitä. Ja siinä niin kuin kotihoidot oli enemmän ja sitten vanhainkodit ja sitten palvelutalot. Ja sitten joo, ikäihmisten ominaisuudet ja rokotuskattavuus eri toimintayksiköissä. Jotkut sanat ovat vielä englannin kielellä, mutta mä yritän sitten selittää suomeksi. Eli toimintayksiköt meillä on, niin kuin mä sanoin, kotihoidot, vanhainkodit ja palvelutalot. Ja sitten vasemmalla on sitten tämä kattavuus. Eli kotihoidossa esimerkiksi oli 62% asiakkaita rokotettu. Ja vanhainkodissa oli 72,5%, ja se oli se korkein. Ja palveluasumisessa tai palvelutalossa oli 65,4. Ja tässä kognitiossa tämä oli se osuus, joilla oli huono kognitio. Ja kotihoidossa oli vähemmän, 14,8%. Ja vanhainkodeissa oli korkein osuus, eli 43,6%. Ja palveluasumisessa tai palvelutalossa oli 23,2%. Ja sitten huono ADL-toimintakykyä kotihoidossa oli vähemmän, eli 12. Ja vanhainkodeissa 46,8%. Ja 22 palvelutaloissa, ja yli 60-vuotiaita oli 63,5%.
yksi kotihoidossa ja oli enemmän vanhain kodissa 69 ja 64. Ja niin kuin nähdään täällä, on semmoinen, että vanhain kodissa oli enemmän kattavuutta ja oli enemmän huono, siis kaikki oli korkein tai mikä oli. Että siitä kattavuus meni sen mukaan, että jos esimerkiksi kotihoidossa meillä on vähemmän huono kognitio ja niillä oli sitten se, niiden kattavuus oli pienempi, 62. Eli tässä varmasti tulee, että kuka yleensä päätää sitten näiden puolesta. Niin kuin kotihoidossa oli enemmän, että onko hoitajat enemmän päätää sitten niiden puolesta tai onko ne omaiset. Mutta miksi kotihoidossa otetaan vähemmäksi, että kuka niiden, jos niillä on mahdollisuus kuitenkin päätää, että ottaa tai ei, miksi ei ne päätä, että onko niillä sitten riittävä tietoa siitä influenssasta tai siitä, joo, sen tärkeydestä. Joo, ja tämä vaan näyttää, että miten ne on. Esimerkiksi tuo EU on antanut semmoinen tavoite, että olisi hyvä saada se kattavuus olla 75%. Ja tässä nähdään, että 2010 silloin palveluasumisessa ja vanhainkodeissa melkein saatiin sitä tavoite. Mutta silloin, niin kuin kaikki muistaa, 2010 oli sitä sika-influenssajuttu. Sen takia se varmaan nousi, mutta en tiedä mitä siellä palvelutaloissa tapahtui, kun niillä oli 2010 aika korkea kattavuutta, mutta se on sitten tosi paljon laskenut. Se on nyt matalampi tässä kuin 2013, 14 ja 15. Mutta vanhainkodit on pysynyt, vaikka se ei ole vielä, se on alle sitä tavoite, mutta se on kuitenkin pysynyt, että se ei ole laskenut. Mutta kyllä tämän mukaan se on aika, me ollaan vähän huolissaan, tai täytyy olla huolissaan, kun se on aika matala tämä kattavuus. Tämä oli sitten se hoitajien kysely, ja siihen oli osallistunut lähihoitajat, sairaanhoitajat ja terveydenhoitajat, ja niiden osuus oli sitten, tämä oli sitten ne, jotka oli, joo, eli 41.2% oli lähihoitajat ja 44.7 oli sairaanhoitajat ja 14.1 terveydenhoitajat ja nämä toimintayksiköt kotihoidossa, eli palvelutalossa oli enemmän, monet hoitajat olivat palvelutaloissa töissä. Ja full time väki, tämä on kokonaisaikainen työssä, oli enemmän 96%. Ne, joka oli rokotettu, oli 76%, mutta ne, joka oli rokotettu, eli tämä oli 2016, ja ne, joka oli rokotettu 2015, oli vain 52% niistä hoitajista, että aika pieni. Ja sitten tämä on se rokotus. Kattavuus. Mutta tämä on hoitajan, se ei ole ikäihmisten. Eli hoitajan rokotuskattavuus
tuo titteli on hyppinyt väärään paikkaan. Mutta siinä ihkaryhmässä alle 39-vuotiaita 72% oli rokotettu. Yli 40 vuotta, joo. Kiitos. 72 oli rokotettu. 78, joo. Ja sitten naiset oli 77, ja siellä oli vain kaksi miestä ja kaksi oli rokotettu. Ja sitten tämä on se työ... Work experience. Työkokemus, joo, kiitos. Joo, ja alle 19 oli 74, niillä, joita oli yli 80, oli 84% rokotettu. Ja kokoaikaistyöntekijät 75,3 oli rokotettu ja osa-aikainen. Tämä oli aika pieni se numero, mutta kaikki oli kuitenkin rokotettu. Ja sitten lähihoitajilla oli 71%, sairaanhoitajilla 75% ja terveydenhoitajilla, niillä oli aika pieni määrä, mutta kuitenkin 83%. Ja sitten toimintoyksiköt enemmän oli siinä vanhain kodeissa. Ja niin kuin me nähtiin, tämä ei liity mitenkään siinä raja-aineistosta, mutta niin kuin me nähtiin siellä, asiakkaatkin oli ehkä enemmän rokotettu siellä vanhain kodeissa. Ja täälläkin hoitajat on näköjään. Pitäisi varmaan puhua niille, mikälainen salaisuus niillä on. Ja tämä on vähän aika pieni. Ja en tiedä, miksi tuo titteli on koko ajan siinä, mutta se ei ole tarkoitus olla siellä. Ja tämä oli sitten, kun siinä kyselyssä oli 9 kysymystä, ja se tulee kohta tästä. Ja siinä oli semmoisia oikea tai väärin, että jos et saitko joku oikea tai väärin siinä vastauksessa. Ja sen mukaan hoitajan tuloksen siinä kyselyihin ja sitten niiden ominaisuuksia. Ja tämä niiden rokotustilante, vaccination status ja rokotustilante viime kausina oli tilastollisesti merkittäviä. Ja niin kuin me nähdään täällä, että niillä, jotka oli rokotettu, niillä oli keskimäärin sai 6 vastausta oikein. Eli tämä tietämys näköjään liittyy siihen, että jos ne, jotka on rokotettu, niillä on näköjään vähän enemmän tietämystä ja positiivisia asenteita siihen. Joo. Ja sitten, että se, jotka oli rokotettu viime kausina oli sama, että niillä oli, jotka oli rokotettu, niillä oli keskimäärin 7 kysymyksiä oikein. Ja niillä, jotka ei ollut rokotettu, oli pikkusen vähemmän. Ja nämä oli sitten ne kysymykset. Eli ensimmäinen kysymys esimerkiksi, että influenssarokote pienentää influenssan tarttumisen riskiä. Ja ne, jotka vastasi kyllä, oli 78%. Ja seuraava kysymys oli influenssarokotteen suojaa influenssatartunnalta. Ja 60% vastasi kyllä. Ja sitten influenssarokote on turvallinen. Vain 56 vastasi, että on turvallinen. Ja influenssarokote on tehokas suoja influenssa vastaan. 60% vastasi kyllä. Ja sitten, että terveydentila suojaa influenssalta. 56 vastasi kyllä. Sitten ehkä 46,3
3.3. Ja tämä on semmoinen tutkimuksen mukaan hyvä terveydentila ei sue, että silti vaikka on, tuntee itsensä, että on terve, pitäisi silti ottaa sitä influenssaa, koska on riski sairastua. Eli sitten influenssarokote on tärkeä ehkäisykeino influenssaa vastaan ikäihmisillä. Sitten oli aika hyvä prosentti, 91 vastasi kyllä. Ja sitten influenssarokoteella voi olla haitavaikutuksia, 58 vastasi kyllä. Influenssa on vakava sairaus ikäihmiselle, 98%, aika hyvä. Ja sitten ne, jotka oli, että suosittelisin influenssarokotetta kaikille ikäihmisille työpaikalle, oli 82.1%. Aika hyvä. Joo, eli niin kuin me nähtiin, rokotuskattavuus oli vaihteleva pitkäaikaishoidossa, siis kotihoidossa oli matalampi ja sitten vanhainkodissa oli korkein. Ja palvelutalo oli siinä keskimmäisessä. Mutta se on silti alle 75, mikä on EU:n ja Maailman terveysjärjestön asettaman tavoite. Meidän pitäisi pyrkiä nyt saada se yli sitä 75, koska se auttaisi sitten vähentämään influenssan taakaa vanhuksilla. Hoitajan rokotuskattavuuden lisääntyminen auttaisi vähentämään potilaiden sairastuminen influenssaan. Ja hoitajan parempi tietämys ja positiiviset asenteet auttavat suojaamaan sekä sairaanhoitajat tai hoitajat että potilaita. Ja näin ollen tämä voi johtaa rokotuskattavuuden lisääntymiseen pitkäaikaishoidossa. Eli korkean rokotuskattavuuden saavuttaminen varmistaa tautikuorman vähentämisen. Ja sitten, joo, tämä oli vain semmoinen aika hyvä teksti. Parempi rokotuskattavuus suojaisi epidemialta, että se on hyvä asia. Ja tämä on vähän pienempi, mutta tämä on EU:n 2029 maita oli osallistunut tähän. Ja täällä me nähdään, esimerkiksi Suomi on siellä. Ja tämä on sitten EU:n tavoite siellä. Ja Suomi on, se on vielä vähän kaukana siitä tavoitteesta. Eli Hollanti ja nuo Englannin maat on saavuttanut sitä tavoitteet. Olisi kyllä hyvä saavuttaa sitä tavoitte. No, yes, okay. Joo. Ja tämä oli sitten henkilökunnan. Mutta joo, valitettavasti Suomessa ei kerätä niitä, että se ei ole täällä. Mutta täällä nähdään, miten muut EU-maita. Romania on täällä. Ja sitten, mutta olisi hyvä joskus saada Suomen aineisto tänne, että nähdään, missä Suomi on. Ja sitten tämä on sitten pitkäaikaishoidossa ja hoitajien. Ja tämä oli Portugalin, tämä on asiakkaiden ja hoitajien tässä. Et niin kuin me nähdään, se on aika matala verrattuna asiakkaiden. Ja mä uskon, että olisi hyvä Suomessakin, että me saadaan semmoinen, nähdään miten hoitajat ja asiakkaat vanhain kodissa, tai siis pitkäaikaishoidossa, miten se vertailee. Joo, tämä oli joku uutinen 2016 TEY-lehdestä. Ja
Eli influenssarokotteet parantaa potilaiden turvallisuutta. Mä uskon, että monet hoitajat ovat tehneet, tai kuuluu siihen tehyyn. Eli tehy suosittelee. Ja tämä oli sitten tehyn sivulta, että uusi laki tuo pakorokotukset työpaikoille. Ja mun mielestä se olisi hyvä, että hoitajat saa sitä tietämystä. Että vaikka sitä, että se ei ole vain pakko, mutta ne tietää, miksi sitä rokotusta pitäisi ottaa. Että minkä takia. Että mä uskon, että sekin on aika, että ei oteta vaan, että koska se, että siitä on määrätty, mutta otetaan, koska on hyvä syytä ottaa sitä. Joo, täälläkin oli yksi hyvä. Henkilökunnan influenssarokotus on suositus ja potilaan suojaaminen on velvoite. Joo, kiitos. Kiitoksia, Christopher. Millekäs tuntuu, kun nyt on ensimmäinen suomenkielinen esitys takana? Tuntuu aika mukavalta. Se meni tosi hienosti. Kiitos. Ihailtavaa tyynettä. Yeah. Joo, nyt kysymyksiä Christopherille. Saa suomeksi varmaan tai englanniksi ihan mitenkään haluaa kysyä. Joo. Yeah. Olkaa hyvä. Siellä olisi Sari. Sari Jokinen THL:stä, hei. Hei. Sanoit tai näytit tuossa, että kotihoidossa oli selvästi se rokotuskattavuus matala. Joo. Niin mä mietin sitä, että ilmeisestikään niin kotiin ei tulla rokottamaan vai tullaanko. Onko se vaan ihan poikkeustapaus, että voiko johtua siitä, että se iäkäs ihminen ei saa aikaiseksi lähteä sinne terveyskeskukseen rokotettavaksi? Kotiin tullaan rokottamaan ihan säännönmukaisesti. Jos on pitkäaikaisuus. Okei, eli täältä tulikin vastaus jo. Okei, hyvä. Joo, mutta ihan niin kuin Tampereelta sanon, että kyllä meillä siis ensinkin kotihoidon asiakkaat rokotetaan, ei nyt tietysti väkipakolla, mutta ja sitten omaishoidon tuen, jotka ei välttämättä ole meidän säännöllisen kotihoidon asiakkaita ollenkaan, käydään rokottamassa, plus sitten muut asiakkaat, jotka ei pääse terveysasemaan. Tietysti siihen pyritään, että kaikki liikekannalle kykenevät menee terveysasemalle, mutta jotka ei pysty menemään, niin käydään kotona rokottamassa riippumatta siitä, onko säännöllisessä kotihoidossa vai ei. Okei, joo. No, meillä oli sitten se tehtävä. Onko joku saanut vastausta tai keksinyt jotain? No niin, nyt hyviä sanontoja kehiin. Sari taas uudestaan. Tämä on ehkä vähän provosoiva, mutta voisi niin kuin sanoa, että hengissä säilyvien asiakkaiden takana on rokotettu hoitaja. Kuulostaa hyvältä. Älä edessä olisi. Ja Tuula Ekholm Espoon kaupungilta. Jos ajattelee tämän meidän aihetta nyt tässä, missä ollaan johtamisen äärellä, niin kyllä se on niin, että hyvän rokotuskattavuuden takana on myös sitten hyvä johtaminen. Okei. Eli jo. Se asia pitää johtaa. Kyllä. Hyvä. Taidetaan se rokotuspiikki olkapäähän antaa, kun ajattelin, että se on, takana on se piikki sitten tuolla, mutta tuolla sosiaalisessa mediassa tuntuu nämä rokotusasiat olevan aika semmoinen niin kuin voimakas taistelu, niin onko sitten niin kuin johtamisen puolella, puututteko te vaikka jos henkilökunnassa tulee tämmöistä niin kuin suurta vastustusta tai ruvetaan niin kuin siellä levittämään tämmöistä vastustavaa sanomaa, niin puututteko te mitenkä johtamisen tasolla semmoiseen tai mitenkä käytännössä on? Kuitenkin
hyväksi osoitettu ja suojaava toimenpide, niin varmaan tämmöistä niin kuin, onko noussut ilmi, ei ole ilmeisesti ollut kentällä tullut korviin. Mä en ota kantaa tuohon, koska mä en siellä kentällä johda noita, vaan mä laajennan tämän kysymyksen. Tämä on potilasturvallisuusasia, niin kuin Kristoffer tuossa sen asian esti, ja uusi laki oikeastaan vaatii, että tämä asia nyt hoidetaan kuntoon. Se on ihan selvä. Se tulee hoidetuskuntoon, totta kai. Mutta sitten seuraava haaste on, että meillä tulee muita potilasturvallisuushaasteita, jotka ihan yhtä lailla on johdettavia juttuja. Ja tästä tulee menestystarina tietenkin. Totta kai me saadaan tämä rokotuskattavuus asialliseen kuntoon ja sitten ne Kristofferin alkuslaidissa esittämät tulokset, että sitten influenssa ei enää ole se, joka meidän kotihoidon asiakkaat ja ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat heidän elämänsä pilaa, mutta jotain muuta. Ja se on se seuraava haaste sitten. Joo, kiitoksia. Nyt taitaisi olla tuo kahvitauon aika.